Maailman suurin mahlan tuottaja on Pohjois-Karjalassa, jossa valutetaan mahlaa satoja tuhansia litroja. Maakuntaan rakennetaan nyt laajempaa mahlan keräysverkostoa. Sellaisia arveluita on nyt heitelty, että jos on esimerkiksi useampi hehtaarista keräyskoivikkoa, niin kyllä sieltä 10 tonnista ylöspäin voi olla mahdollista kauden aikana saada sitten. Mahlan tuotteistus aloe veran tapaan on maailmalla vasta kehittymässä. Oikeastaan esimerkiksi teollisuus, sekä tuo kosmetiikkateollisuus että sitten elintarvikejuomateollisuus on vasta nyt heräämässä siihen, että koivunmahla voisikin olla hyvä raaka-aine heillä. No Ranskassa tuon meidän mahlapullon hinta on semmoinen 14-15 euroa kuluttajahinta.